Vielä ihan nopeasti. Kiinni, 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 kiinni. Hanaa kiinni. Kaikki on kiinni. Kaikki on kiinni. Terve! Pikkasenko siisti näkyy? Okei. Mitä? No mä ehkä niinku kerran rikkomaan tänne kyllä. Enpä ei onnistu kyllä. Okei, eli ovesta kun tulee sisään, niin heti vasemmalla Artu ja latahuoneessa. Niillä on täällä tää pore allas. Ja sitten seuraava huone vasemmalla. Täällä nukkuu Aatu, Anniina ja Roosa. Ja sitten Aatu, Anniina ja Roosan huoneen vastapäätä on minun huone. Mutta mä en nuku täällä. Sillä on syy minkä takia mä en nuku täällä. Ja se löytyy täältä. 10 hours later. Noin. Täältä puuttuu 2 ikkunaa, niin tässä huoneessa on aivan jäätävän kylmä. Mutta sitten kun lähdetään tästä mun huoneesta, ja mä siis nukun niin tuolla olohuoneen sohvalla. Ja tässä mun huoneen vieressä, niin täällä oli tää vessa, missä meillä on pyykkikone, peili, missä on joku tämmönen suurennusjuttukin ja pitäisi olla valot ja nää, mutta ne ei toimi. Ja sitten kun tultiin tänne eteisestä tänne olohuoneen puolelle, niin tässä oli tää iso ikkuna. Josta on aivan törkeä hyvän näköiset näköalat. Ja sitten meillä on tää keittiö, meillä on ihan jäätävän kokoinen jääkaappi, missä on periaatteessa vettä ja vaan aamupalatarvikkeita. Ja pakasti, mutta siellä meillä ei ole mitään. Tossa me syödään aamupalaa. Tässä me tehdään aamupalaa. Ja siinäpä se periaatteessa on. En mä oikein tiedä mitään muuta. Mutta tää näköala, tän takia me valittiin tää. Tässä on vaan semmonen huono puoli, että niin tää on aika ison kukkulan päällä ja me joudutaan aina kävelemään tänne, mutta nyt me ollaan lähiaikana tultu oikeastaan taksilla. Otatko sä mutta uudelleen? Sammutaan uudelleen. Nyt laita. Olipas hyviä Laita laitteita. siihen komeen. No work, no work. Onko sulla nyt oikein salakura varmasti? Ottanut damakke. No hyi vittu, mitä tuolla on? Ota sormella ja maista. Tai haista. Miksi tuohon saa pepperoita? En oo tässä kyllä. Lilluu toteuttaa paskaa tuolla pohjalla. Hyi vittu. Hyi vittu. Kattila. Mitä tällä kattilalla? 1 ja 2 ja 1, 2, 3. Hello, YouTube. Arttu, käydään silittämässä. Arttu, mene nyt silittämään.
No niin! Noin. Sitten mä painan nappeesta tällaista. Mä lähdin nyt hakemaan niin tai en hakemaan, lähdin ehtimään jotain syömistä tosta lähikaupasta. Joo, ei siinä lähikaupassa ei ollut mitään ruokaa. Mä nyt lähdin ehtimään eilistä Burger Kingiä. Joo, mun suuntavaisto petti mut. Mä olin väärällä kadulla. Nyt mun pitää tyyli lähteä. No ihan varmaan mun pitää ehkä lähteä kävelemään jopa vähän takaisinpäin. Mutta mä koitan nyt eka ehkä se oikein kadun. Me kun lähdetään tästä meidän ekalta ravintolalta, missä me käytiin täällä, niin tässä on tämmönen, tähän mä sanoisin, ehkä joku parisataa 300 rappusta ylös. Sen jälkeen kun ne parisataa rappusta on noussut ylös, niin sitten on vielä pari semmoista aika jyrkkää mäkeä. Mä kävin hakemassa Burger Kingissä ruokaa. Ei saa. Joo, tuolta mä tulin. Ja tällä korkeudella ollaan niinku nyt. Mä justiinsa mä söin ja nyt ootellaan, että pystyykö mä lähtemään ulos vai repeekö mulla on perseet ja jäänkö mä tänne. A few moments later. Joo, mutta eikä siinä. Mä varmaan lähden ehtimään ne mun kaverit nyt tuolta. Ja mä en tiedä, pitäisikö mun ottaa toi noitten matkalaturin mukaan, jos sitä Mokkulasta loppuu akku. Mä en oikein tiedä. Ehkä mä laitan viestiä niille ja kysäisin, että missä ne on menossa. Eli mä oon nyt menossa satamaan. Ei tässä voi ihan hirveästi eksyä ilman karttaa, kun mä näin sen äsken tossa. Mä löysin itteni tänne. Joo. Sitten ehtimään vielä se. Missä ne on. Johonkin tonne mun piti lähteä muistaakseni. Tähän sun. Sanoit, että kunhan veneet loppuu, niin alkaa se julkinen ranta. Johonkin sinne. Tuli tossa muuten justiinsa mieleen, että mä unohdin ottaa uimakamat mukaan ja mä oon menossa rannalle ehtimään niitä. Mä oon vissiin uittanut. Ei. Se on raitaväylä. Älkää ahistella. Voi se rupes leikkiä tuon kiven kanssa. Nyt se repii sun pyyhkeä. Ei se haittaa, annosta Ei se haittaa, kun on niin syöpä. niinkö se on pieni jopa. Missä se koira? Aatu, väistä. Ne on minun housut, et hajota niitä. Perkele. Nyt Oi. tekee pois siitä. Mitä on sun luodut? Minun. Ei kun mä Noniin. otan tuo. Aatu väistä. Aatu väistä. Ei. No nyt mä ihan lähekkään. Elää tuu. Ai älä mee. Ota luo. Hei, kuinka moni teistä on selittänyt kissaa ja koiraa samaan aikaan? Monesti. Niin. Jumi on nyt. Se oli eka kerta. Mutta kuvataan historiallinen hetki. Kuka selittänyt sekin sen?
Kävin aika ihmeellisesti tästä kertaa. Ei se mitään. It's a Okay. Se innostui vähän enemmän kuin ne espanjalaiset. Se oli ihan kauhuissa. Niin se meni paniikki, että ei kun teidän pitää olla. Voi, vittu se nostaa. Tää on kyllä kentänyt ihan hauska pakka. Tää on vähän niinku se Espanjassa se viimeinen pakka. Totta, se oli kyllä kiva. Can I phone her? Just a one time. Yes, really. Abracadabra. Are you ready for pay? Yes? How did they come to you?